I'm very sorry, but this is amateur blind kameplow. I will get better kameplow for you in the future when I play Deus Ex Completen edited let's play, not that fucking 10-hour shit. Thank you. I'm not big in the books. Stop. No niin, nyt tää blink. Te ette varmaan tiedä, että mä oon maailman taktisin jäbä. Kattokaa tää. Mä oon Deus Ex Jumala. Älkää arvostelko. Miksei se nakkaa sitä naatti? Mä oon Deus Ex Jumala. Quickscope. No niin. Nyt. Niinhän mä valinnut sitä. Voi vittu. Mä siis quicksavasin ilman, että mä laitoin tämän tänne. No, mutta peli ei oo menetetty. Kuolkaa. No niin. Se oli iisimpi kuin monet muut. Mainiota. No nyt aivan vaan kakkana. Kepkani jäpäällä. Toimistotiloissa. Joo. Jaha. Nyt haemme sen singon. You found a combat knife. No en mä mitään puukkoja tarvitse. No paljon se nyt tarvii. Nam nam. No niin. Let's do this, Leroy! Mitä löytyy? Medkitti. No niin, rahaa. Tarviks me pippuristumutetta? En mä edes hakkeroi mitään. Mitä mä pidän noita saat? Mitä mä näitä tämmösiä? Mä näitäkään kyllä käytä. Pieni hetki. Noi. Nyt meillä on... No niin. Olette voittaneet. Onneksi. Oho! On... Ai ai, nyt on joku räjähde lähellä. Hox, tarkkana. EMP, disarm, med. Mikä oli mun combat mode F8? Kun nuo augmentit on päin vittua tuolla. Ikään tuu käytettyä mitään aktiivia. Mittari laskee kun lehmän häntä. Yms. Mulla jäi mun vittu... Mulla jäi mun... Voi saatan. Jäi rynkky. Haloo. Täällähän se jossain on. Siellähän se on. Tän oven väliin ei kannata jäädä, nimittäin se tekee damagea. Ja minä en aio näyttää sitä teille, koska minulla on kiire. Hetkinen, onks mulla koodia tähän? Hetkinen, onks mulla avain nipussa? No helvetti. Pystyks mä hakkeroittamaan? Se ei ollut hakkerointityökalu. Se ei ollut kyllä nyt hakkerointityökalu ollenkaan se. Minä väs otan sen työkalun nyt. Mulla ei oo myös... Tuota. Pitääkö mun takee taas? On tää kivaa peliä. Helvetti. Ikinä riitä mikään. Aivan paskaa. Vittu. Ei. Mitä? En tiedä. Jak, siinä. Jumalauta, jos tänne räkii niitä raptorin poikasia, mitä oli tossa aiemmassa kentässä spoilers. Mä saan sydän kohtauksen. Kun mulla on aamulla panoksia, mä oon mitään muuta tehnytkään, kun nostanut tähän panoksia. Toivottavasti tää nyt ei tuhoudu tää mun rynkky. Valmistaudu ovi, kohta nimittäin paukkuu. Bitches be hating on my swag. Multitool. Plasma clip. Eihän se liittynyt tähän nyt mitenkään. Onkohan mulla tietoja? Mulla menee järki tohon tietokoneen myliin. Mulla on enemmän staminaa, mutta miten se nyt niinku... Onko se sama kuin strenaa? En minä tiedä. Okei, niin on sitä infoa. Eihän mulla on mitään, mulla on mitään vittua. Mulla on nyt kyllä se multitool. Näitä on 7. Voiko sua... Ei! En halua käyttää sinun rahaa. No tää on vaan security terminal. Mä täällä teen mitään. Muuta kuin laita turretit pois päältä ja kamerat ja kaikki, jotka voi äkkää, mutta elikkä... Kiitos. Onko mulla mitään muita panoksia tai kumiluoteja, herra jestas? Mä oon sen. Oho! Siis vähänkö mulla on nykyään Bruce Leein käet ja Jackie Chanin jalat tai oikeastaan toisinpäin. Mä ois tajunnut, että mulla on noussut skilli. Tää on vessa. Pers. Voi. Vitsin läski perse. Fat shaming. Niin. Tai minkä päälle kavuuta. Tää ainakin kestää. Ei tästä mun Hongkongin reissusta nyt tullut yhtään mitään. Spoilers. Voi herra jumala. Mitä? Mikä vituun loikka? No nyt. Ei.
Näin se homma sujuu. Kas niin, no nyy. Meni samaan verran aikaa, kun olisi vaan kiertänyt. Mihin sitä mä vie? Paniikki save. Aha, 99871. Vitu. We just released poison gas into the lower levels. Find a hazmat suit or get out of there. Mitä vittu, onks mä idiootti? Hähä, Kreivin aikaan. En kyllä tiedä mikä järki tässä oli, mutta ainakin saatiin jotain aikaiseksi. Pidetään tää ovi nyt kiinni. Laitas me kiinni. Joo, kävi pieni kämmi. Release the weapon locks, and I'll get us out of here. Joo. Eikä saata muuta kuin pistää räiskiä. Oi vittu. Ai saat. Ketään mun pitää majäyttää tällä materiaan tuhoajalla. Sinä! Pum. Oho! Se rupes ampuu suoraan päin. Kuka paino hälytyksen? Saanen kysy. Bondi. Chika tää. Oh, who's that? Lousy motherfucker. No niin. Okei, nyt pitää vaan varoa, ettei hälyt lähde päälle. Mitä? Totta kai ne kääntyy 360 astetta. Hei, mikä dab? Dao. Jäätävä miekka. Ai nytkö teitä enää kiinnosta? Mutta hei, ei haittaa yhtään, kun meitsi on Bionicle Mania. Mulla on F9. Tämmönen nappi. Katsokaas tätä ja ihmetelkää. Miksei se tee mitään? No niin. Nyt. Ja siinä moderni lääkintäteknologia, lääkäri, lääketiede. Mikähän toi nyt on? I'm curious. Curious Georgeus. Juon sisyryppi, lopetetaan röökaaminen. Tää on tämmöstä Breaking Bad juttu. Mä tapoin jonkun dealeri, joka kävi mun päällä. Katotaas, testataas. No niin, tulkaas nyt aukomaan piätä. Katsokaas tätä ihmettä. Tidyy. Koitetaan keksii tälle mensapuslelle jotain. Ei vittu, mä oon taas täällä. On se nyt. No, mikä siinä nyt on? No ne. Eihän tämä nyt. Eihän tästä, no niin. Nyt sinne. Päästä isääntäsi. Tee tilaa. Voi vittu. No ne. Vittu. Noni, ei. Onko se valmis? Oi vittu. Ei, tästä ei tuu niinku hevon... Oh. They're deciding what to do with us.